Remo täällä ja tervetuloa jälleen kokoelmakatsaukseen. Ja tässä koko kokoelmakatsaussarjassa lähestymme loppupäätä. Tämä on jo 23. kokoelma, eli tässä on enää 8 kokoelmaa katsastettavana. Tämän jälkeen enää 7 näistä NHL-joukkueista. Tää on tää Detroit, kattokaa, joka puolelta ympäröity vihreillä valmistaroilla, jotka on merkitty siitä oikeasta yläkulmasta silleen jänskästi. Kyllä vain, tämä Detroit on mahtavan suuri kokoelma, ainakin nyt tässä mitä ollaan menossa tässä vaiheessa, koska täällä on jo semmoista aika kallista porukkaa ja monta semmoista pelaajaa. Katsotaan mitä täältä löytyy. Puntilan rahoilla tää on tänne hoidettu tää kokoelma. Kattokaa nyt tätä heti ekaa äijää tässä. Joku Pavel Datsyuk. Ikää vain 37 ja silti on noin hyvä yhä täällä. 250 tonni. Okei, 88. Z. 90 yhä kuitenkin. Kokonaan 2 pykälää huonompi. Silti tääkin, niinku nää kaksi syömähammasta niinku vetää tästä kokoelmasta. Datsyuk kattaa 60% kokoelman yhteishinnasta. Ja Zetterberg noin reilut 20. Siinä on jo 80 valmiiksi. Täältä löytyy muutakin. Katsotaas. Tatar. Aika paljon alennettu, 87, legit. Helmi on Speed Demoni Larkin, päivitettiin. Nyqvist on myöskin ihan nopea. Ja sit se on 86 kokonaisuus, ja se on ei voi käydä kauppaa. Hei, 25 tonnia vielä tällä hetkelläkin vielä. Franzen on hidas. Ei muuta. Sheahan on Beast. Sitten Pulu, ei sillä mitään tee. Grunwald 87, eli tääkin on vielä 30 tonnia. Vielä 87, täällä on niinku 90, 88, 87 ja 86 vielä päälle, että on tämä kyllä hullu laatu. Sitten jotain tiilejä täällä, nää on ne oikein orkistiilit, kyllä te tiedätte. Ja sitten Greeni, hyvä vaikkei maksa mitään. Hovard, 86, 3 tonnia vajaat, maksaa vielä päälle. Ja joku Rasek pistetty Unrareks, 84 maalivahdiksi tänne. Tsekillä on ihan jänskät maalivat. Se on niinku Pavelle 85-24 ostaa Neuvirt ja Rasek. Paitoja, niin nää nyt on Detroitin tapauksessa kaikki aika lailla samanlaisia, koska seurahistoria tuntien, niin ei nää paljon muuttunut vuosien varrella. Nää on vaan tää ihan tekemällä tehty vaihtoehtopaita ja sitten nää kaksi tosi vanhaa paitaa sitten. Jotenka tässä oli tää kokoelman sisältö. Katsotaan sitten vielä, kun Datsyuk häipyy siitä ruudusta mystisesti, niin kokoelman yhteishinta oli 410 tonnia silloin, kun tää oli valmiina 13. marraskuuta, eli Movemberin aikaa, joten Movemberta vielä näistäkin paketeista tulee saamaan tässä näin kohtapuoliin. Kokoelman yhteishinta suhteutettuna paketteihin, eli hintalautus on 45,6, eli nyt aletaan tulla sinne jo huonolle osastolle. No, se huono ei tässä, mitä pidemmälle mennään vielä näitä. Pelattavuusarvo 85,1 on noinkin huono, vaikka tää on Detroit, koska sinnehän päivitettiin se Larkki, mikä myös laski sitä oman osansa verran kuin 13 rorea nyt, vaikka alun perin oli vaan 12. Se niistä tiedoista. Hei, nyt mennään niihin paketteihin. Katsotaan, mitä niistäkin tulee. Niistä voi tulla jopa nyt tällä hetkellä noita uusia legendoja, eli Neely, Bobby Hull, Brett Hull ja sitten Niedermayer. Vaikka niitä ei nyt ole vielä edes julkaistu, niin mä oon vaan ne paketit vasta kun ne julkaistaan. Joten sit hypätään pikkasen ajassa eteenpäin näin mystisesti. Mikä se olisi tämän päivän pikamyyntiprosentti näissä Detroitin paketeissa? Voitte veikata sitä etukäteen, mutta ei se paljon hyötyä ole, koska mehän kaikki jo tietää valmiiksi, että se tulee olemaan aika korkea. Jo kokoelmassa tulee näkymään monta kertaa niitten joko paita tai sitten pelaaja korttien yläpuolella. Lähdetään kuitenkin taistelemaan näitä mahdollisuuksia vastaan. Detroit 1-9. Eric Fair päivitettiin sinne, niin eikö tää näitä ole? Ei ollutkaan. Eric Fair mielenkiintoinen äijä, kyllä vain. Kyllä vain. Ja tuosta vielä toi joku Tampan vanha, ikivanha paita, jolla voitti Stanley Cupin mestaruuden, mutta ei siitä sen enempää vaan. Kundari, vain 76. Se on niinku sama toi statsiluokka kuin jotku 60 jotain kokonaisuudet eurooppalaiset SM-liigalaiset tai ruotsiliigalaiset perus. Ne on ne kaikki ne 69 siellä päin. Oikeesti käykää katsoa. Seuraava, 2-9. No, tää otetaan nyt ihan rennosti. Kyllä tää tietää. Kyllä mä tiedän, miten tulevan pitää, eli ei mitään.
Ei voi olla todellista. Ei. Kaikki mahdollisuudet menee. Muistuu viime vuoden kokoelmakatsaussarjassa, mutta ei niinku tullut mitään maalivahteen. Mutta niinku Luongo, Lehtonen, sit kaikki muut oli ihan huonoin, mitä silloin tuli. Ja täältä vaan tulee näitä maalivahteja. Varlaamo 88, Miller 87, Andersen 87. Mä teen näillä mitään. Mä voisin heittää sua vaikka sun kevyt kuin höyheen. Kai se kokoelmaan menee. Sitä on ihan järkyttävää. Miller? Se vois olla kenttäpelaaja. 87-koissa niinku siellä on aika monta hyvääkin kenttäpelaajaa. Mieluummin ottanut vaikka, no en mä kyllä mitään sirineekään jos halunnut, mutta siis sit kun se on vielä se, että kun se, että kuinka paljon näitä voi saada näitä hyviä pelaajia näistä, niin se tuhlautuu ne mahdollisuudet noihin, kun sieltä tulee vaan näitä maalivahteja ja sitten ei saa muita 85 parempi. Oi juu. Joo. Niin. Maalivahdeista puheen ollen, Vuori on kyllä pikamyynti. Samoin on Kammeler. Ei ollut ihan pikamyyntipaketti, kun täällä oli joku paita ja Tommotti sopimus tossa noin. Mut muuten joo. En voi vaan käsittää tätä. Järkyttävä tuuri. Kaikki ne yli 85 ja 86, niin ne tulee sitten olemaan jotain maalivahteja. Pyh! Strollman, jahas, onks meillä pikamyyntipaketti täällä näin käsillä? Saattaa mahdollisesti ollakin. Tossa oli yksi sopimus. Siis niin, miksei se maalivahti olisi voinut toi tossa. Sitten sieltä edellisestä paketista olisi voinut tulla sitten joku, no, joku semmonen käyttökelvollisempi kuin joku Milleri sitten. Joo. Tää oli 4/9. Meillä on vielä nää 5, mitä tässä nyt näkyy, elikäs. Joo. Vaan tässä, ei tässä mitään tehtävissä oo. Santorelli, Rasek, Gordon. Voisiko pistää aloituksen sentteri? Santorelli on kyllä aika alennettu, mutta eipä se ollutkaan sitä. Plus vitonen. Pitää muistaa spotata noin aina. Se ei ollut edes Gordoni. Hullu 8-3 puolustus siellä. 4. Tässä Detroitissa eilen oli Rasek, Detroitin äijä. Lupaisiko hyvää? No ei tietenkään. Se on vaan tunnetta siitä, että ei tässä pelissä ole taikaus. Siis se vaan arpoo ne pelaajat siellä. Aina kun joku klikkaa, että avaa paketti, niin se vaan arpoo ne sieltä. Ei sillä järjestyksellä ole väliä, ei millään ole väliä. Nail Jakubov, sitä ei ollutkaan. Se on ihan nopea äijä. Mutta se on nyt on kyllä tässä vaiheessa pudonnut tuolta tiimistä näin valitettavasti, mutta kuitenkin joku 6-8-4. Nähdään. Vielä 3. Toivossa on hyvä elää. Sanotaan vaikka näin. Siis näettekö tätä reaktiota? Siis näette pakettien taso on tämä tällä hetkellä. Ei sitä voi kiistää tai kieltää. Tää olla realisti. Riley Smith, Noah Hannifin, jahas, täältä näitä uusia tulokkaita. No, se on nyt ainakin varma, että niitä ei nyt sentään ollut tuolla aikaisemmin kokoelmassa. 2000. Ja sitten nää Van de Velde. Että näin. Mulla oli Smittikin jo, se on kyllä tullut kauan sitten, kun en muista saaneista. 2 vielä. Tää on tämä meidän hutti, keskeinen maailmankuva videon katsojilla. Me ollaan kaikki siinä samassa veneessä. Ei tässä nyt auta filosofiointikaan. Cogliano, ja kato taas Wardi. Mikä tässä vuorissa on? Siis se vaan tunkee näihin paketteihin. Taas All Stars -paita. Ne on kohta jo täynnä. Ihan tosta noipa. Otetaan vaikka nuo vielä sitten. Mulla on varmaan ihan liikaa niitä kapteenikortteja muutenkin. Lähdemme siis Detroitin viimeiseen pakettiin. Ei olla saatu mitään muuta kuin joku Milleri, mutta se on ihan hyödytön. Juu, kyllä se vaan niin on, että tässä nyt tavattu 18 pakettia nytten tuossa viimeisen kahden episodin aikana ja 2 yli 85. Molemmat on ollut 87 maalivahti, jotka maksaa joku 7-8 tonnia. Että no, voisihan sitä mennä huonomminkin.
Ja näin hienosti päätimme kokoelman 85 maalivahtiin. Maali. Vahtiin. Asa. Tämä siis oli brutaali Detroitin kokoelmakatsaus, jonka kokoelmassa olevat kortit näyttivät kyllä hieman kivemmilta kuin nämä täällä. Näkemiin tältä erää ja nyt menee kyllä niin jänskästi näiden pakettien kanssa, että ei mihinkään. Sitä seuraavaa kokoelmakatsausta taas ottamaan. Kai se aurinko huomenakin paistaa. Siis jossain. Niiden pilvien ja muiden takanakin. Oi että sitä. Niin, sitä minäkin. Joo, se oli siinä.